Tervehdys ja tervetuloa tänne rajamaastoon, tai kuten nykyään on muodikasta sanoa, rinnakkaistodellisuuteen. Olemme tulleet eduskunnasta tänne kadun toiselle puolelle. Tässähän on tämä tunnettu rinnakkaiskäyttöhuone, eli musiikkitalo ihan vieressä. Tällä viikolla on monille selvinnyt se, että keskuudessamme kulkee ihmisiä, joille sellainenkin arkipäiväinen ja jokapäiväinen toiminto kuin WhatsApp-sovelluksen käyttäminen kannettavalta tietokoneelta eli läppäriltä on suorastaan rakettitiedettä. Ymmärtäkäämme heitä. Yhdysvalloissa on siirrytty rakettitieteestä ihan käytännön suoraan toimintaan ja ammuttu alas muutama ilmapallo. Tässä on kyselty varsin pontevasti, että ovatko nämä tunnistamattomat lentävät esineet mahdollisesti ufoja? Korkki-TV:n vastaus on, että totta kai ne ovat ufoja, sillä määritelmän mukaan tunnistamaton lentävä esine, unidentified flying object, on nimenomaan se ufo. Siis tunnistamaton lentävä esine. No, nythän ne eivät enää ole tunnistamattomia, eivätkä ne enää edes lennä. Ne ovat vain objects, eli esineitä, kun tiedetään, että se ensimmäinen oli kiinalaista. Ja Yhdysvaltain presidentti Joe Biden on meille kertonut, että ne loput ovat olleet yksityisiä tutkimuslaitteita, joten se siitä. Kiinalaisista tuli mieleen, että miten olisi sellainen business, että vuokrataan Kiinaan pari Saimaan norppaa vaikka 5 miljoonalla eurolla vuosia. Laitetaan siihen sitten semmoinen ehto vielä päälle, että niille ei saa syöttää mitään muuta kuin Saimaasta pyydettyä kuoretta ja muikkua. Ehkä vähän särkee. Aika hyvä, eikö? Joo, sitä tulee tässä pohtineeksi, että mahtaako se atomivoimaloiden teko sittenkään olla ranskalaisen arvoyhtiön ydinosaamisaluetta. Nimittäin kun Olkiluoto 3 ja sen käyttöönottoa vähän väliä siirretään eteenpäin, niin tässähän saa ihan jännittää, että kumpi ehtii ensin, Turkin ratifiointi vai Olkiluoto 3 tehokäyttö. Ihan vattan pohjasta ottaa tätä jännitysnäytelmää seuratessa, mutta koitetaan nyt sen kanssa vaan elää.